olikin hyvä havainto. Sihteeri voi kirjoittaa sen ylös. Jaa, sä taitkin olla uusi täällä. Tuu istuu tuohon. Joo, sori, mä oon vähän myöhässä. Joo, meillä on tässä alkuun ollut tapana esitellä itsemme ja kertoa havainto. Niin haluaisitko sä kertoa jotakin itsestäsi? No, siis mä käveleskelin tuolla, sit mä näin sellaisen ilmoituksen tästä jutusta, niin mä mietin, että mä voisin tehdä vaikka jotain pientä dokumenttia tästä. Mut ei mulla kyllä mitään havaintoa oo. Siis kun en mä voinut tietää, että täällä on joku tämmönen juttu, että pitää sanoa joku havainto. Mut mun nimi on toimittaja Möhmilä. Okei. No mulla olisi havainto nyt tästä tämän viikosta. Kun mä oon ajatellut alkaa kuntoilemaan, mistä mä lähdin kempeleeseen jumpalle, ette arvaa kuka siellä oli mun kanssa. No. Antti Tuisku. Oikeesti? Joo. Oli. Voi herra jumala. No, mutta sä voisit tehdä sitä jutun. No, niin oikeastaan voisinkin. Niin, mua vaan vähän mietit, että mikä tää Salonkin juttu, mikä tää on? No siis meillä on näitä toimituskokouksia, niin kuin säkin näit nyt, että meillä on tämmönen havaintokierros, missä me kerrotaan jonkinlainen havainto ja sitten me aletaan ehkä siitä miettiä, että tulisiko jotakin juttua ja käydään läpi meidän valmiit jutut. Ja sitten meillä on jonkinlainen harjoitus yleensä tuossa puolessa välissä ja sitten me käydään ihan tämmönen fiiliskierros. Jaa, vain niin. No, onko teillä mitään semmoisia erikoisuuksia tai erikoisjuttuja, että onko tää pelkästään näitä toimituskokouksia? Ei, sitten me käydään vierailulla, niin kuin ollaan käyty nyt Kalevassa, Rauhanterveyksissä, Ylellä. Ihan niin kuin mitä keksitään vaan niin käydä. Ja ne toimii myös meidän julkaisukanavina, eli sinne voi sitten laittaa omia juttuja ja saada omaa nimeä vähän niin kuin esille. Ja sitten meillä on ihan tämmöisiä perinteikkäitä koulutuksia, me käydään niin kuin harjoitellaan kirjoittamaan ja kuvaamaan ja videoimaan. Joo, no sehän on aivan älyttömän hyvä juttu. No moi Antti! Käyt sä usein jumpalla? Kyllä, minä käyn, että jumppa ja zumba on varsin mukavaa ja jooga. Jooga, vai sillä lailla? No mikä sulla oli fiilis, kun sä voitit sen Tanssii tähtien kanssa kilpailun? Siis aivan mahtava, mä olin ihan sekaisin. Joo, vähän kivaa. Oliko kovat jatkot? No olihan ne aika kosteat. Vai että kosteat? Onko sulla suhde sen sun tanssiparis kanssa? No elähän siihen nyt höpötä siinä. No, ei vissiin vastaisi henkilökohtaisuuksiin mennä. Joo, kehtaatko sä hymyilee, jos meidän kuvaaja ottaa kuvan? No kyllähän miestä. Mikä Jimba? Se on Jumba! Oho, kirjoitusvirhe. Zumba. Joo. Hei. No, piste, vaikka kulmin juttu. Mikä fiilis? Du fiilis. Onko se joku sun uusi sana? Hei, ja tuohon. Voi tyttökuva. No mitä sä sanoo? Pilkku. Joo. Noin. Joo. Ja nyt siirrytään juttuvikiin. Niin, tällainen juttu, että sä täällä voit kommentoida tätä Annukan juttua. Joo. No, mäkin honkasin ton virheen, siis mä vielä kerran sanoin sen jutun ja ei vieläkään sitä sitten korjata. No niin, ja nyt mä laitan tänne meidän nettisivuille sitten tän. Okei, alkaako vaikka havaintakierros?